sisällä. Jos on jo kotona, miten voi olla koti-ikävää? Mitä tarkoittaa, jos ei tarina kuulu? Jos puhaltaa ikkunaan, mut se ei ees kuulu. Onko tää kaupunki täynnä eläviä kuolleita? Vai katselenko kuvarajan toiselta puolelta? Jos mä oon oikee, miks kadulla mun läpi kävellään? Jos on oikee, miks en muista omaa nimeään? Kai mä hengitän, Jos mä oon oikee, miks ei peili heijasta mua enää? Jos on oikee, miks en muista omaa nimeään? Kai mä hengitän, Kiva, kun pääsin kyydillä. No problem. Mikä on olo? No mulla on taas se hiiva, mutta mä aloitan hoidon saman tien. Ai jaa. Pysäytänkö tuohon huotsikalle? Ei tarvi, se on tosi helppoa ja nopeeta. Mä otan mun hiivalääkkeen ennen kuin noi valot vaihtuu vihreiksi. Tosiaanko vaan yksi kapseli sun kautta riittää? Alkuperäinen Diflucan on helppo ja nopea hoito hiivasienitulehdukseen. Yksi kapseli sun kautta riittää. Nyt apteekista ilman reseptiä. Naisille, joilla on aikaisemmin ollut lääkärin toteama hiivasienitulehdus. hiivan hoitaa Diflucan. Vaikuttava aine Fluconazoli. Varmista lääkkeen sopivuus itsellesi apteekissa. Erityisesti jos käytät muita lääkkeitä. Ei alle 16-vuotiaille. Kapseli nautitaan nesteen kerran. Tutustu huolellisesti pakkausselosteeseen. Markkinoija Pfizer Oy. Lisätiedot diflucan.fi. Oppikirjoista alennusta 20%. Nyt saa uusista kotimaisista oppikirjoista kanta-asiakkaana 20% alennuksen suomalaisen myymälöistä ja verkkokauppa suomalainen.comista. Suomalainen